Μη σήματα κουβάζεις. Ει! Όχι, ζήμη είναι σουλή. Se halla se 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 luulee että se on ruoka. Älä juokse, ei se juosta. Ya lo que falta que son estibles y después volvemos. Joo. Se on kaunis. Ei näy vielä kiinnosta meidän toukot. Kato, kato, ne leikki. Ne leikki. Eikö se on tyttö se toinen ja toi mies istuu. Sulawa, oi! Hani! So... Sightseeing lang, guys. Sightseeing sa beach. Beach there is sa Campo Amor. Naasay harbor nga rin. Anta biela, anta biela. Aga. Bam bam. Eh biela, sumpit a biela nigo. Signale. Desi huoma. Hita chule. Yeah. Uy kato. Sinapa hiti suhon. Yo. Yus. Meniko suhon suoraan? Yo. Ai. Uskomatonta kato. Kuin koira. Se kyllä osaa. Niinku... Ja tai on koira. Se on lokki. Mikä se nimi on? Lokki. Lokkilintu. No, koiralintu. Ui.
rocks.